No se on Mikael tässä, moi. Mä ajattelin aloittaa vähän journalistihommia tässä pikkuhiljaa. Sitten kun saan aloitettua hommat, niin pitäisi varmaan käyttää itsestäni nimitystä kansalaisjournalisti. Koska en ajatellut tekeväni hommia kenellekään muulle, paitsi itselleni. Eikä minulla ole muodollista pätevyyttäkään. Ellei noin 14 vuotta sitten hankkimaani media-assistentin muodollista pätevyyttä lasketa mukaan. En ole kuitenkaan täysin sitä vastaan, että työskentelisin jossain vaiheessa jonkun palveluksessa, mutta se ei ole etupäässä pyrkimykseni ainakaan. Tilasin Amazonista hommien aloittamiseen sopivia tarvikkeitakin, muun muassa sellaisen piuhan älyluuriin, jonka avulla saa XLR-mikrofonin otettua käyttöön. Amazon-kamojen saapumista odottelen tässä vielä. Tulevat ehkä jossain puolen kuun tienoilla tai sen jälkeen. Ajattelin tehdä ainakin yhden journalistikeikan ja olen suunnitellut käyväni ensimmäisellä kerralla Helsingissä, koska siellä on paljon ihmisiä eikä se ole heti omilla nurkillani. En tykkää olla liikaa esillä, eli haluan olla myös omassa rauhassa tarpeen mukaan, niin siksi ajattelin ainakin toistaiseksi tehdä näitä niin sanottuja journalistihommia muualla kuin omalla paikkakunnallani. Asiat ovat minulle tärkeämpiä tuoda esiin, eli olen itse näytillä vain juuri sen verran kuin on tarpeen asian käsittelemisen vuoksi. Journalistikeikan aihe on mietitty jo valmiiksi, mutta varmistaakseni keikan toteutumisen en paljasta aihetta ennen kuin vasta kuin olen keikan suorittanut. Keikan on tarkoitus tapahtua joko tammikuussa tai viimeistään helmikuussa, tai ainakin toivottavasti saan homman aikaiseksi edes helmikuun loppuun mennessä, paitsi jos suunnitelmaan tulee mukaan jokin odottamaton muuttuja tai muuttujia. Sellaista silloin tällöin valitettavasti tapahtuu. Mikäli keikka menee hyvin, niin voin harkita uusienkin keikkojen tekemistä. Teen siis vähintään ainakin tämän yhden keikan, meni miten meni. Sitten varsinaisen tämänkertaisen aiheen pariin. Ja nämä ovat sitten vain omia ajatuksiani ja uskomuksia. En yritä todistaa yhtään mitään, enkä antaa lääkärin ohjeita tai mitään muitakaan ohjeita kenellekään. Tämän vuoksi sisältö on tarkoitettu pelkäksi viihteeksi. Sanon näin siksi, koska YouTubella on niin tiukat yhteisösäännöt ja myös siksi, että säännöt saattavat tiukentua koska tahansa entisestään, jopa pian tämän videon julkaisemisen jälkeen. Toivon mukaan tämä video kuitenkin kelpaa YouTubelle, eli että tätä videota ei poisteta YouTubesta mahdollisten misinformaatio- tai disinformaatiosyytösten vuoksi. Minulta poistettiin jo eilen yksi video sen vuoksi, koska YouTuben mukaan se sisälsi lääketieteellistä misinformaatiota. YouTube ei selittänyt asiaa sen tarkemmin valitukseni jälkeenkään, joten en voi tietää mitä edes tein väärin. Toivottavasti tätä videota ei sentään poisteta. Niin että miksi en sairastele juuri koskaan? Tämä on retorinen kysymys, mutta pohdiskelen asiaa seuraavaksi. Ihan ensimmäisenä otan rauhallisesti aina niin paljon kuin vain millään pystyn. Vältän stressaamista parhaani mukaan. En usko viruksiin tai mikrobiteoriaan. En myöskään ota rokotteita, en käytä lääkkeitä, en edes parasetamolia enää nykyään. Jos tulee päänsärkyä, se johtuu joko siitä, etten ole nukkunut tarpeeksi tai en ole syönyt tarpeeksi, tai se on jokin henkinen ihmissuhteisiin liittyvä syy. Jos koskee paljon päähän, niin hieron päätäni tai laitan jääpussin niskaan. Ne lievittävät kipua, mutta eivät turruta aistiani, niin kuin parasetamoli tekisi. Harvemmin koskee kuitenkaan päähän niin paljon, että tarvitsisi tehdä mitään, vaan se pieni jomoutus kyllä menee ohi pian, kunhan vaan yllä oleviin ongelmiin puutun välittömästi. Muuten ne onnekkaat, jotka ovat parisuhteessa, voivat helposti lievittää toistensa kiputiloja pää- tai hartiahieronnalla. Heillä on mahdollisuus kumppaninsa kosketukseen ja koskettamiseen sekä olla lähellä rakkaan ihmisen seurassa. Molemminpuolisella suhteella on uskomaton voima parantaa ja minä kadehdin tällaisia ihmisiä, koska juuri minulla itselläni ei ole tuohon kaikkeen varaa. Parisuhde tai ylipäänsä ihmissuhteet ovat kahden kauppaa. Ne ovat mahdollisia ainoastaan, jos molemmat osapuolet haluavat sitä. Jos tunne on yksipuolinen, niin joko sinä tai se toinen jää aina yksin. Yhdessäoloa ei voi pakottaa, jos vain toinen haluaa sitä. On uskomaton onni löytää joku, jonka sinä haluat, ja tämä toinenkin haluaa juuri sinut.
Kerron tästä vain lähinnä siksi, koska uskon, että hyvä parisuhde pystyy eliminoimaan sairastumisriskin lähes kokonaan. Sen sijaan uskon myös, että huono parisuhde voikin lisätä sairastumisriskiä entisestään. Eli voi olla jopa huonompi juttu kuin sinkkuna eläminen. Minulla ei ole omaa kokemusta hyvästä parisuhteesta, niin toistaiseksi vain lähinnä arvailen tällaista. Mutta vahva tunne minulla kuitenkin on, että asia on juuri näin. En ota nykyään D-vitamiinia erikseen purkista, koska hiljattain sain uutta tietoa pillereiden mahdollisista vaaroista sekä niiden mahdollisesta hyödyttömyydestä. Toistaiseksi en ota mitään vitamiineja purkista. Oma käsitykseni D-vitamiinista on myös, että auringonotto ja purkkivitamiini ovat todella kaukana toisistaan. Ne eivät siis ole yhtään sama asia. Olen ollut jo useita kuukausia ilman mitään purkkivitamiineja. En ole toistaiseksi huomannut mitään haittoja tästä pillerittömyydestä vitamiinienkaan suhteen. En siis ota muitakaan vitamiineja purkista, kuten esimerkiksi C-vitamiinia. Syön jauhelia-kastiketta ja lisukkeena salaattia. En syö riisiä tai edes gluteenitonta makaronia, paitsi jos käyn kylässä vieraiden luona, niin silloin poikkean tyypillisestä ruokavaliostani. Mutta silloinkin minun on vähintään pakko syödä gluteenittomasti tai muuten tulee välittömiä ja vakavia oireita. Yleensä omassa kämpässäni syön Snellmanin GMO-vapaata sikanaata jauhelihaa, jossa on 23% rasvaa. Käytän Dolmion mausteiden kastiketta ruoassani. Otan lisäksi salaattia erikseen. Tällä tavoin syön tyypillisesti. Koska olen laiska laittamaan ruokaa, niin olen useimmiten tyytynyt tällaiseen ruoka-annokseen. Makuun en ole vielä onneksi liian kyllästynyt. En käytä fluorihammastahnaa, vaan sellaista hammastahnaa, jossa on mukana ksylitolia. Hampaat eivät ole vieläkään tippuneet suusta. Jännä juttu. Teen melkein joka päivä kerran päivässä leukoja niin monta kuin menee, ja tällä hetkellä saan tehtyä 10 leukaa enimmillään. En harrasta muuta liikuntaa, paitsi menen yleensä käveleen kauppoihin tai muualle, jos matkat eivät ole pitkiä. Aikido-harrastukseni on tauolla ollut siitä saakka, kun silloisen seurani iltaharjoituksiin otettiin koronapassi käyttöön. Minulla ei ole ollut motivaatiota vielä aloittaa harrastusta uudelleen, mutta aion jatkaa aikidoa vielä jossain elämänvaiheessa, mutta en vielä osaa sanoa missä ja milloin. Toistaiseksi on muutakin tekemistä ja muitakin projekteja, joten pitää pohtia aikidon jatkamista joskus myöhemmin, eli tyydyn tähän nykyiseen määrään liikuntaa ainakin toistaiseksi. Ihmissuhteet ovat itselleni se akilleen kantapää. Jos sairastun, niin se johtuu todennäköisesti tästä asiasta lähes yksinomaan. Tämä siksi, koska ihmissuhdeongelmieni vuoksi stressaan jatkuvasti enkä saa välillä unta välttämättä pitkään aikaan ja unettomuus ja stressaaminen heikentävät kehoani, joiden vuoksi sitten sairastun helpommin. En ole nytkään viime aikoina nukkunut tarpeeksi, mutta juuri sen verta paljon, etten ole kuitenkaan sairastunut. Ulkona on nyt kylmää ja pimeää, mutta oudosti pidän kummastakin itse, vaikka monet muut vihaavatkin tätä vuoden aikaa. Tykkään lumesta ja lumisateesta. Tykkään myös raekuuroista, ukkosesta ja myrskysäästä. En pidä auringosta, koska se on liian kirkas silmilleni, mutta pyrin parhaani mukaan sietämään sitäkin, koska onhan se kuitenkin tärkeä minulle yhtä lailla kuten kaikille muillekin monella eri tavalla.